No niin, eli tänään unboxaus Electroluxin Ultravanista. Käytiin se justiin tuossa ostamassa ja nyt katsotaan, että millainen imuri sieltä löytyy. Kuva on tossa. Ja sisältä löytyy tällaista. Eli siellä on varaosia ja letku. Okei, siinä on pussi. Pölypussi. Taku YMS. Aha, osa letkua. Näyttää tosi hyvältä. Tuommoinen kätsysäädin. Aha, toinen letku. Metalliletku. Putki. Putki. Siinäkin on tommonen säädin tuolla puolella. Aha. No niin, massiivinen letku. Siinä on sitten hetkeksi aikaa. Oli muuten tarjouksessa Sittarissa. 150 kahden vuoden takuulla. Sitten itse imuri. Ja ei vielä. Suulake. Näytä sitä suulaketta. Kuva. No niin. Näyttää hyvältä. Nuo tuossa sivussa olevat pyörät meiltä hajos vanhasta imurista ja niitä saisi etsiä kämpään joka puolelta, että missä se nyt on? Elikkä siellä on lattiasuulake ja sitten siellä on ihan niin kuin normilattialle. Ja sitten itse imuri. Se on aika samankokoinen kuin meidän vanha. Ja parasta A-luokkaa pitäisi olla. Ja kuulemma hiljainenkin. Tollanen. Jaha, sisällä on jo valmiiksi joku pussi. Onko se tyhjä vai? No, kuitenkin tommonen. Tuossa lukee. Three in one. Mistä tarvii vähän voimaa. Sitten niin voimakkuuden säädin on tossa. Ja johtoa riittävästi. 12 metriä ja tossa on noin. Tästä. Joo, siinä on toi johdon sisäänkelaus. Tuolla on käynnistys ja lopetus ja tosta saa säätää voimakkuuden. Ja tuolla on se 3-in-1. Jaha, käyttöohjeekin löytyy. Toivottavasti suomeksikin. Mutta joo, kaiken kaikkiaan kokeillaan tätä ja mä sitten jossain videossa kerron, että miten meidän uudelle imurille kävi. Mutta kiitos sulle tästä, kun jaksoi katsoa ja nähdään taas. Hei hei! No niin, eli nyt sitten testausta, että millainen imurin teho on. Ja niin. Tuossa nyt näkyy vielä letkua, kun se on kasattu. Ja siinä on oikeasti tosi pitkä toi teleskooppivarsi. Ja lähtee helposti noi eri osat irti, mutta silti ne pysyy. Ja nyt jos laittaa imurin päälle,
niin tämä on hiljaisin teho. Joo. Nyt on nostettu vähän tehoa. Ja täysilläkin, niin tämä on niin kuin maksimiääni. Että ei mun mielestä todellakaan paha, jos niin kuin miettii, että imuriksi. Ja se kyllä ihan imuroi kunnolla. Et meillä on tossa tommonen tosi kevyt matto, niin siihen pitää olla kyllä niin kuin todella avata sitä luukkua. Tuossa on semmoinen avattava luukku tuossa imurin varressa. Ja sitten siinä pitää aina vaihtaa se lattia tai toi mattoosa. Mutta kyllä täytyy sanoa, että tällä hetkellä tyytyväisyys on ainakin niin kuin meillä se numero ykkönen. Mutta tällainen loppukaneetti tuli nyt sitten tähän ja seurataan tilannetta. Katsotaan kuinka kestää. 2 vuotta on takuuta.